Joo, kiitos, te olette niin suvereeneja ja suvaitsevaisia, joten vituttaa jo tässä vaiheessa. Niin, jos olisi mennyt toisinpäin, niin mulla olisi todennäköisesti vieläkin neitsyys tallella, koska täällä on aivan helvetin pitkät hoitojonot hammaslääkäriin. Kyllä. Mä en tiedä, miten mä oon niinku tavallaan joutunut tänne, tai siis kyllä vittu itse tulin tuosta kävelin näin. Mulla on tähän selitys, että miksi mä oon nyt niinku toista kertaa Pekka Haaviston tukikampanjassa. Tää kaikki lähti siitä, että mä asun Tammelassa. Mä olin tosi ennakkoluuloinen. Mä en käynyt koskaan Kopalissa syömässä. Satana, itu, hippi, ego, lesbo, Jeesus, teljoitten telaketu, Eeva Dahlgren, feministien paikassa. Rupesin käymään siellä, niin mitä on tapahtunut? Hei haloo. Kohta jossain puuvilla Kauhtanassa juoksen täällä paljain jaloin alasti muuta johonkin ekolespo-kommuniin tai perustan sellaisen. Täällä aivan tissiä näytän ja Pekka Haavisto rulesta ja nyt on Juupajoen tyttö mennyt niin sekaisin, että en tiedä. Mut ylpeänä syön kasviksia ja äänestän Pekkaa, että ainoa mikä vähän ottaa päähän, ettei se kasvissyöty kyllä ihan hirveästi laihduta. Mä oon viettänyt tosi pitkään lihatonta aikaa ja ehkä tulee munaton maaliskuu. Niin, odottaisin vähän niitä tuloksia pikkuhiljaa. Kyllä. Mut hei, mä kävin vähän aikaa sitten ulkomailla. Kävin oikein niin kuin tuolla Las Palmasissa, aivan mahtavaa. Voin sanoa, menkää kaikki suomalaiset ihanat naiset. Kyllä miesten päät kääntyvät, kun mä kävelin siellä tosin toiseen suuntaan, mutta kääntyi kuitenkin, että ei se hyvä, että joku reaktio tuli aikaiseksi. Olin mennyt sinne yksin, koska ajattelin, että ei ihminen seuraa kaipaa, se viihtyy hyvin yksin. Että on tärkeää, että ihmisellä on persoonallisuus ja tähän aina iltaisin kehittää, niin kuin mulla. Niin sain 2 kaveria sieltä, kyllä, ihan mukavia helsinkiläisiä duunareita. Tää hetkinen, mä en muista niitä ammatteja koskaan, Painaja Aila Jakomäestä ja hänen siippansa Sorvari Aaro Pukinmäestä. Heillä oli hirveän hyviä mielipiteitä, esimerkiksi Aarolla tämmöiset, että kyllä ihminen homo saa olla, kunhan ei pitäisi tuo sitä julkia tekee sitä 4 seinän sisällä. Kyllä, se on hyvä periaate. Se on vähän niin kuin menin sanoa sitten yhdellä insinöörikeikalla. Kyllä ihminen ei insinööri saa olla, kun hän ei tuo sitä julkia tekee sitä 4 seinän sisällä. Kyllä. Ja nyt osalla ihmisillä on niinku hirveä pelko, että Suomesta tulee joku homolandia ja enpä tiedä, vittu moni hetero ei saatana tunnista homoa, vaikka se tarjottimella edelle tuotas. Miten voi pelätä semmoista, mitä ei edes tunnista? Ja sillain, niin jokainenhan meistä on